Heippa hei kaikki. Mä olin metsäkävelyllä äsken ja siellä tuli äärettömän paljon ihania ideoita, mitä mä voin tässä ensimmäisellä videolla puhua. Ja sitten kun mun piti alkaa tätä tekemään, niin mä alkoi jännittää ja sitten mä en enää tiedä mitä mä sanon. Mutta mä sanon nyt mitä mä sanon. Okei. Hannele Suomäki täältä Tampereelta. 56 vuotta olen tallannut tässä Telluksella. Ja no sanotaan näin, että aika on aika. Mikä se sitten onkaan loppupeleissä. Sieluni silmikanava höpöttää mun omia höpötyksiä. Ja se mitä mä teen, niin mulla on sellainen mikä tila Pispalan sireeni, missä mä teen vaihtoehtohoitoja, järjestän tapahtumia. Ja tällä hetkellä toimin myös osa-aikaisena henkilökohtaisena avustajana. Ja nyt mä tahdoin ottaa puheenaiheeksi sellaisen kuin keho vastaan mieli. Koska nyt on tosi paljon jutellut ihmisten kanssa, kun jotkut on käynyt oikeasti vuosikausia terapiassa ja juttelemassa erilaisten ihmisten kanssa ja erilaisten terapeuttien kanssa. Ja tämä on nyt mun mielipide. Ja jokaisella on omat mielipiteensä, mutta mä tuon tämän nyt julki tämän asian, mikä mua on niin kuin tässä pidemmän aikaa jo mietityttänyt. Itse valmistuin tunnekehoterapeutiksi 2014. Ja sen vuoden, mitä se koulutus kesti, niin todella paljon kävin omia asioita läpi. Ja voin kertoa, että on käynyt vielä sen jälkeen. Ja varmasti vieläkin tämän jälkeen käyn. Se on äärettömän hyvä puhua asioista, mutta myös kehoon jää jälki traumoista. Eli kehosta pitää saada ne traumat pois myös. Eli ihan sama, käytkö jollakin hoitajalla ottamassa hoitoja vai teetkö itse, hypitkö, pompitko, tärisytätkö, taputteletko kehoa tai mitä tahansa. Mutta kuitenkin jollain tavalla ne traumat on saatava pois sieltä kehosta. Ja mielelläni kuulen, voit laittaa kommenttikenttään kommenttia, että millä tavalla sä olet saanut pois kehosta niitä traumoja. Mä oon työstänyt itseäni todella paljon tässä vuosikymmenien aikana ja varmasti, niin kuin sanoinkin, työstän edelleen. En mä tiedä, onko tässä kehossa ihminen valmis, mitä täällä on tultu oppimaan tässä. Jotkut sanoo kulkuneuvossa, nahkapussissa, kehossa, mikä se sitten kenellekin on. Ja toisaalta hyvä. Mä oon joutunut itse kokemaan tällä viikolla viimeksi sellaista, että mikä asia mua triggeröi. Koska jos joku asia triggeröi sinussa, niin silloinhan joku ihminen on tökässyt sua sellaiseen paikkaan, mikä tahtoo tulla näkyväksi. Tai mitä siitä sitten koskaan seuraakaan. Joo. En mä tiedä. Saattekohan te tästä mitään punaista lankaa? Voi olla. Tämä on nyt mun ensimmäinen video pitkästä aikaan. Joskus entisessä elämässä mulla oli YouTube-video, mihin mä tein kaiken näköisiä YouTube-kanava. Mutta sitten mä poistin kaikki somet. Mutta nyt mä oon somemaailmassa takaisin, kun on tuo Pispalan sireeni, niin
Se vähän niin kuin tarvitsee somea. Ja mä en tiedä, miksi, minkä takia tämä kanava tuli, mutta ehkä tämä aukeaa. Tämä oli nyt tämmönen, ottakaa tää silleen niin kuin harkkarivideona. Koska en mä tiedä tuliko tässä mitään asiaa, mutta mä lopetan nyt tähän ja katsotaan sitten, että miten tämä kanava jatkuu, mutta hei kaikille. Te olette ihania. Rakastakaa itseänne. Muistakaa, että kaikki lähtee ensin itsestänne ja sitten vasta muista. Lentokoneessakin sanotaan, että laita happinaamari ensin itsellesi ja sitten vasta muille. Hei, kiitos. Ihanaa kun sä oot. Kiitos, kiitos, kiitos.